Multiplayer, host online, continue, no. Load. Tää. Miten tää nyt toimii? En tiedä mikä on väärin. Se tää nyt OBS toimii. Mie kuulin kun siellä pommit, et mulla oli rekordi päällä. Et kuka on tärkeä osakeyhtiölle vittu? Jee, oot täysin korva. Korvaamaton. No näin, tästä lähtee 3. vai 4. päivä. Aikaiseksi ei ole mitään saatu. Mitään ei ole tehty. Apinat on nyt sinun vedet täältä. Uusi hauska video, missä Wolfspider streiffaa ihan vitun kovaa meidän talolle. Voiko tuo mennä muualle streiffaamaan ihan oikeesti? Muiden videot se on silleen, että joo, nyt me tehdään tälleen. Tässä tarinassa tapahtuu tälleen. Meillä on vaan, mitä vittua? Hei! Muja, aamuja vitusta. Pitäisikö mä niinku yrittää tähän No ei todellakaan Laudenkuolfani. Mikä vittu? Hui, pojat ei tätä aina. Mikä on se heikkous? Minä on se heikko. En osu siihen! Pelattaa se Way Out-peli, se on nyt 2 peli, mutta pelattaa se vaikka 2. Joo. No on muuto ihan nobodies. Hyvä pojat, ei enää ikinä tehdä tuolle. Voin sanoa, että sit on pussy boys vittu. Tässä on tämmönen pieni joogipakko, sitten sille, että ok, kiva joogipakko, ei mitään, jatketaan. Ja sit niinku, sit tajut tilanteen vakavuuden, että täältä tulee kohta mosquitoes. Vasten auringon siltaa mehu näm. Meillä on kumminkin 3 subscriberia, niin kohta. Niin, ja eilen oli 29, eli tästä ollaan tulossa. Tää. Sit on ansannut joka vitun teottelun. Miten ampiainen tapet? Sun varma pitää lyödä päähän. Minnekäs me sit mennään? Vittu sinne... Sinne pesälle haastaa. Niin. Siinähän oli se maahanmuuttokeskus siinä samassa. Se ei sitä mä vastaanottokeskus. Mulla oli joku, mitä mun piti äsken suustani päästä, mutta vittu, niin, sinnepä se jäi sitten. Se. Hei, täällä on näitä infected niggas. Ammu semmoista. Heippa. Justan karkkun, kun ollaan kuolemassa. Orbeaveri. Moikka! Jaa! Moikka. Nää Texas PP kun Pringlesit. Ui vittu, että kutittelee hyvin makuhermoja. No vittu, pelottava tänne ei vitussa, siellä on niitä moskiton paskoja. Oi ei se kuorsaa. Vittu pitää säpöä! Fuck! Tuo ei ainakaan nuku! Jotain tästä nyt näitä Pakit. fibereita sille vitun tepsälle, niin se rakastaa minua ehkä vähän enemmän. Mikin ota. Jota kuuluu semmosia ääniä, että jos ei kohta lähde henki, niin sitten ei ikinä. No niin, se on Wolf Spideri, mikä minut löytää. Moi. Se oli moi-laulu nimeltä. Turusta tallentui videolle niin irstasta seksiä No julkisella niin. paikalla, että jalankulkijat eivät pystynyt katsomaan. Lapsiystävällisenä pidetään. Vasemman puolin Massagestissa kusifibereita. Ollaan käyty Tuon tuolla. pätkällä olen ollut hyödyksi. Ei tarvitse tehdä enää loppu playthrough mitä. Me tarvitaan psykosilogo. No logo meille. Sulla on vaan musta niinku profile picture. Ei pidä olla liian professional, mutta lähtee kaikki hohtoon siellä autti. Siis Misellä auttaa ainakin ihan heti kun se on Ei kun Mikä miten tätä pelkästään sen takia, että tää on elämäntapa eikä rahan takia pelkästään. Minä sanon vaan, että lahjoittakaa please psykosikreville kaikki rahat. Anna rahaa, niin Teo tappaa meidät XD, niin kannattaa please, jos haluatte kontenttia. Joo, tää Jerky on sitten niinku Weevil-Jerky, niin tässä ei oo siis mitään järkeä. Sitten tuo on aivan siis käsittämätöntä kurraa tuo koko ruoka. Joo. Menee ikuisuus, että sä voi tehdä, ja sitten ihan käsittämätöntä kurraa. Mulla on arvoita 24. Ei me tarvita arvoita, kun meitä joutuu Iso mörrö, eikä olekaan. ja sitten Come over here and kiss me on my hot mouth. Moro. moro. Mitä? Arvoita 24. Ei me tarvita arvoja. Ja kun ne on vaan Mitä? silloin vihaisia. No hyvää elämää. Ai! Minä menin tänne sisään. Niin me tullaan sinne aivan sisälle just. Me tullaan sun sisälle aivan just. Mitä niillä muilla edes tekee? No en tiedä, mutta ne on vissiin niille jotenkin tärkeitä tai jotain. Mitä? Sitten Miksi se tulee Mikä tää? analaista? Hei, siis näitähän tarvis siihen päivittämiseen. Voi juman perkele, mulla hävis koko tortsi. Miksi Red Ant wants you gone? Ei me tarvita arvoita, kun meitä joututtaa top 10 taktiikkaa gamma täysin. Muistatteko mitä Teo sanoi? Mulla on semmonen... Mitä? Mulla on semmonen... Mulla on kutina. Haju, maku. Sitä niinku... Hammas. Ei kato. Teo, kato. Teo. Ai se on noin paska se... Oho. Miro tekee tortsi itselleen kun ahistaa. Eikö meidän kannata nyt vaan niinku ottaa kaikki nää kivet täältä vai minne vittu tämä meni? Tuolla on tommonen. Pojat. Pitäisikö jolosvägi? Elää vittu koske siihen. Olisiko jolos? Miro, äppä! Juuso! Ei hatka paskan, mihin en oo mikään Mä terminaattori. voin mennä. Okei, Miro on meidän terminaattori. Mene ihan lähelle. En haluu mennä! Anna mennä vaan.
Hyi helvetti. Ei tää kyllä ammu. Tää kattoo mua kyllä. Katohan mitä siellä ympärillä on, näkyykö mitään. No, tässä on reikä sen takana. Ja on täällä näitä munia ihan vitusti, mutta en mä vittuako mä niillä munilta. Offer a treat! Se tykkää juicy mushroom sandwichista ja sit jostain. Ei tälle pitää antaa safkaa. Olen ystäväsi. Hyi vittu, minkä näköinen. Jälleen. So, next up, Psykositulilla Kitchenissä tehdään vähän muurahaisille ruoke. Eli mie nyt niinku tuun täältä vaan vittu omin voimin ehkä. Niin. No niin, on siinä miulla taas psykoosikryy. No, sinulla ei oo mitään kreviä. No ei oo, vähän siltä tuntuu. Siellä oot osaa kreviä, se et on mikään... Kaikki voima viro, miepä on kaikki voiva teo. Mi pääset täältä pois vittu. Muja, aamuja vitusti. Minä en pähkinyt. Ruvetaan preppaamaan seuraavaa sitten reissuun varten. Lähdetään sinne infektiin. Vai sinänsä kyllä tekis mieli, että me saadaan myrkytettä se huora. Mitäs tää? Niin. Kun sitä käyttää, koska muuten tää meni ihan mahdottomaksi. Ja se on. Oi mitä? Helvettiä paskapippeli. Terve. Yksi kuoli. Joo. Ai Mikä mit- loikan Ai, tekee? mitä vittua? Joo. Spawnaat, niin... Lykkätä. Ai vittu. Aha. Homo voi kirjoittaa, mutta ei sitten ne. Eiku just toisinpäin. Eiku siis just toisinpäin. Tähän vaan korren päälle. Joo. No, mie höni ohi. No näin. Tekeekö ne mulle mitään, kun mulla on ne päällä? Varmasti. Pannaan siellä persessä ihan täysin. Joo, no vittu, nyt tää on kivaa, kun me täällä ollaan umpikujassa Juuson kanssa. Me tultiin, se reikä on... Juuso. Juuso märisse. Tää on taas sama paikka. Ei saatana, että käypi päähän. Ai. Bomb. Heippa. Parhaita ystäviäni. Miksi mulla on ihan semmonen tunne, että tuonne pitää mennä? Vaikka... Ai vittu. Varoittaa tosta. Tässä pitää varmaan joku semmonen... Tässä on varmaan joku semmonen takuuti ehkä. Tää on sitä. Noin. Mushroom sandwich. Äijä vaan missaa. Se on ihan vitu huono teo. Pitääkö me muistuttaa sen paikka tässä yhteydessä? Ei tarvi. Ei Laskun. saatana, pojat. Tää on parempi kuin... Pojat. No, en mä pääse sinne. Ei me... Häh? Se on locked. Eipä mie vittu tiennyt. Sun pitää varmaan kuolla. Tai tappaa ne mitä siellä on. Ihan lepova. Mikä siellä on? No Ladybugi! Älä me yksinään, näethän Juu, mitä en. Juustollekin kävi. Mie on tulossa sinne. Ei Otetaan. käynyt mielessä ihan ensimmäisenä käy siellä. Vitu vaan. Alla. Konteinereiden taakse mekä mennä hakkamaan sitä tällä hammerilla. Noniin. Hyvä. Tää ei voi mennä pieleen. Tää on meiku. Tää. Joo, en kyllä saa sinun revaattua, että mujautus vaan sulle. Muja. Vittu, se räjähti samaan tien kun me meni sinne. Okei, me ollaan lähestytty tää aivan väärällä taktiikalla. No vittu yllätytkö? Kuka yllätty? Käsi pystyy nyt. Arro- Bitch boy. Mä tapaan sen. Ei pääse taakse. Poppa. Ai Teo. Teo. Glitsaa se Teo. Laittaa söpöjä. No niin. Caught in 4K. Ei. Se vittu mie inhoista sitä minnäkissä. Sitten mie inhoon näitä punaisia paskamitejä. Sitten mie inhoon stinkbugeja. Ja sit mie inhoon Infected Lady paskaa. Ja sitten niin. Joo, se oli just se. Mitä? Moro. Joo, moro. Miten se meni Teo, kun sä sanoit sitä, että ei niitä oo olemassa ja että ne on ihan kudetuspaska. Eli ekana larvat. Joo. Pitikö niitä ampua vai lyödä? Varmaan lyödä, vaan ampua itseasiassa. Ihan sama. Voisi ampua mint arrovilla ne paskas, kun nekin on ottunut. No ei kerran stamina, älä kävele sitä innostako. Siihen oli siis, en tiedä spavnasko se siihen vaan mitä tapahtuu, onko me oikeesti vaan idiootti, sekin on mahdollista. Niin siis se larvo vaan rapeetti minua. Sitten mä tein sitten nyt on tilanne vittu ja sit niinku räjähin paskaksi. Joo, ei mitään, uusiksi vaan. Syö. On samaa. Juoskaa Ne toimii nää. pommi. Arrovit Mitä toimii. helvettiä? Niin vittu Pommi homma. tarttu muhun kiinni tyyli. Katso. Onko in before Juuso räjähtää?
Vittu molemmat hyppää tässä. Kuitenkin selvittiin tuosta kaasuhelvetistä ja käytti sillä muuta Haluat sitä? Vai? No siis tuohan on ihan nössö. No joo. Et. Mitä me pelättiin noita? Nuohan on ihan... Miten se nui? Miten se nuu? Joo, tässä oli tää outro tosiaan. Outro oli siinä, hyvä. Kiitos kun katsoit videoa. Ämme. Seuraavassa psykoosissa. Psykoosiarmeija! Baby girl, mä spennän suu 2 tonnia. Sit sä alat pelkästään tänään poppi. Baby girl, mä spennän suu 2 tonnia. Sit sä